Jappadabadu, hei. Nyt lähtee taas. Pistäis tän vähän torgenit, etten on mörgyjärdule. Noin. Noin vois ottaa tos pois. Vai ottaako tää torgeni siinä? Mitä toi pois? Piu. Hus. Hus, minä sanon. Noin. Pistetään siihen vähän tommottis. Dodip, dodip. Yeah. Okei. Okay. Tehdään semmonen plantteri. Mikä toi on? Ah, laser prillin juttu. Blunder. Okei, tarvitaan kukkalopenkki. Tai penkki, kun tommonen ruukku. Pistoneet mulla oli jossain. Pistähän noi tavarat taas tonne noin. Vetellään niitä sitten. Cobblestone tuonne, täällä on hirveet määrät kamaa. Niin se nyt ei... Eikö siellä on vielä marmori, okei? Okay. Siellä on marmoria. Tuo. Mitäs toi on? Lyijyä. Missäs meillä oli lyijyt? Lyijyt on jossain. Viimeisessä. Siellähän ne. Hui. Okei. Elikkä tarvitaan vissiin kleitä. Onko mun kleitä tää? Olihan siellä vähän se. Niitä pistoneita vissiin oli mulla kyllä jossain, mutta en tiedä missä. Mitä mun tehdä niitä? Pistons. Mulla on se mun muistikuva, että niitä olisi joku hirveä kasa oikeesti. Hirvittävä kasa! No ihan sama, ne on aika helppo tehdä niitä. Katsotaan vielä noin jotkut laatikot tän. Tän mä taisin kattoo jo. Joo, ei tää mitään. Piu. No, tehdään sitten pistone. Elikkä puuta, cobblestone, rauta ja redstone. Redstone. Niin mä teen noista... Joo. Tein niistä vähän tommosia seareja. Hei tässä noin... Perskele, pistään tonne noin. Älkää kerrotko kenenkään. Rautaa tarvitaan. Sitten puuta. Niistä cobblestonea. Tehdään nyt 16. Ups. Noin. Sitten noin helkutti. Sitten me tarvitaan plastic sheetteja, nyt meillä oli noita koileja. Joo, mihinkä mä pistin tänne näin. Plastic sheetit on tossa noin. Machine frameja, sitten tarvitaan lasia. Rautaa, kultaa.
Mihinkö minä lasit pistin? Pistin tänne. Joo, täällä ne. Napataas vähän lisää rautaa tosta noin. Elikäs. Menikö ne näin? Miksi just toista päin? Lasit loppu. Sitten kupari. Kypär. Tuosta noin. All right. Eikö toi potti tarvita vielä vaan? Mites semmonen tehdään? Rikeä. Juoksi. Tuolla. Clay. Tää on täynnä. Ei se oo. Jaa. Noinkin pitäis putkittaa pois tuolta noin. Miksi tää ei toimi? Niinku tuon... No en tiiä, missähän meidän... Niinku tossa on noin furnaset on. Hitto. Mennään tekemään tässä sitten. Vaihdetaas noin. Ai vitsi, sukkaakohan ne pois? Ei sukkaa, kun tää on täynnä. Basalt. Pistäis noin takaisin tonne. Alright, noin riittää. Kiitos! Kukkaruukku, noin. Thank you. Nyt oli kaikki kannossa, niin se teki sen. Meillä on enää 9 noita piuhoja. Aha. Siinä on lisää. Noin! Sitten vaan plantteri tänne jälkeen. Mites päin nyt? Onks mulla toi rentsi mukana? Ups. Sehän oli vissiin oikein päin. Hakkasin pois. Tippuuks täältä alas? Kyllä tippuu. Otetaas toi lepakko tosta. Dip. Missähän kohtas meidän planteria? Tai siis harvester. Siitä. Ei tommottis. Noin, sit mä haluan sen tohon noin. Sit siinä on. Miten mä pääsen pois tän? Tekemään reijän. Hui hittoa, en mä tosta ollut reikää. Mennään. No mä oon vitja. Tosta. Okei, eagle. Hitto, olisiko pitänyt pistää tohon ihan pinnalle. Pistä se pinnalle. Noi. Onks meillä täällä saplingi? Ups. Okei. What?
Jaa. Vai pitääks olla yksi blokki alempana? Huhitto, onneksi ei tipahtunut alas. No hei, tässä tohon noin, katotaan, katotaan. Blender. Joo, huhitto! Cool beans. Niin tohonkin tarvitaan sitten vissiin upgrade. Se vetää nyt tommosen pikkualueen vaan. Mites tommonen tehtiin tommonen upgrade? Upgrade. Kuppari, ruoplastikki, gold nuketti. Mikä toi laser drill? Käydään kattomassa. Meillä on jossain ehkä jackalla ruoplastikki. Just 3. Sitten se kupari on tossa noja. Redstone ja sitten tommonen nuketti tuota noin. Ja mitä helkutti? Mitä se tehtiin? Tolleen. Bronssi. No siihen tarvitaan bronssia. Silver. No nää on aika samanlaisia kaikki. Tehdään tommonen kultainen. Tarviiko siihen joku ihme jutu? Kolmuketin. Ehkä se haittaa, jos siinä on vähän liikaa iso tommonen upgrade. Hei, halo. Miksi et plänttää? Eikö se plänttää tonne näin, okei? Okay. Yes. Sit vaan semmonen ongelma, että mistä helvetissä me saadaan saplingeja? Saplinkei. Riittääks täällä tonne saakka toi? Ei riitä, sillekin tarvitaan parempi päivitys. Voit itse asiassa tehdä tämmönen juttu. Vaihdetaan nää päittäin. Very nice. Siinä me tarvitaan tosta noin putki. Tohon koneeseen, mikä pistää saplingit sinne, niin... Joo, mulla on tossa noita jervoja. Fluid item ductii tosta noin. Tarvitaanko muuta? Ei tarvita, kun toi menee suoraan siihen, niin koneeseen kiinni. Suoraan koneeseen kiinni, joo. Elikkä vedetään tosta... Tosta noin vedetään reikää. Otan toi pois. Repästään se tosta, vaikka tuolta pois. Mä haluan tota... En mä tohon halua tommosta. Missä mun wrench on tuon? Mikä outputti? Sitten mä haluan tohon reiä. Haluan tänne myös vähän valoa. Pistetään tohon, se on inputti. Noin. Sit muuten hitto. Mä haluun tänne ottaa täältä yhden tommosen. Yhden tuomoisen. Mä haluun tänne filterin tollisen. Consume stack on. Pistää offille, se ottaa ihan yksittäisiä. No, sitten tarvitaan tuohon vissiin servo tuohon noin.
Noin. Ja sit se tarvii mielestäni redstone signaali. Se ei vaan nyt jostain syystä. Tippidippi. Mites mä nyt tein sen toi yläkerrassa tossa noin? Eiks nyt jotkin tälleen mennyt? Vai pitiks tännekin pistää seru? Nyt siellä on ainakin seru. Mä halusko senkin tota singali tänne näin? Ei, mitä helvettiä? Käydään kattoo tuota ylhäältä, miten mä sen tein. Mitenkä minä sen tein? Elikkä... chestistä... lähtee outputilla. Koneeseen kiinni. Ja täällä on... täällä ei ole filtteris mitään. Mut siis häh? Millä sen sit saa määritetty? Eiku tännehän toi tuli, aivan. Niinhän olikin joo. Aivan! It's all coming back to me now. Joo, ihan niin. Noin helppi. Tommonen. Ups. Okei, okay, mä haluaisin tollasii. Whitelist. Ja näin. Ja nyt se meni taas. Mahtavaa! Tää nyt vähän lentelee näitä. Ti-ti-ti-di-pi-ti-di. Pistin tehdä ykkösen, niin vetääks sieltä kaikki. Ei se nyt vedä yhtään sit mitään. Why not? Halo? No, miksi nää nyt ei lähtää? Hei, haloo. Omituista. Ups. Eikä whitelisti. Joku... hetkinen. Mä en tiedä. Jumalauta nyt.
omituista meininkiä. Hitto. Käännys vähän kattoa vielä tylätä. Siellä on kyllä yö nyt, mutta ei saa, että... Joo, whitelist. Stack size 32. Seeds. Täällä ei vissiin mitään ihmeellistä ollut. No ei sitten. Se toimi vähän aikaa. Tai siis se toimi vähän aikaa, mutta ei toimi enää. Whitelist. Hups. Pistetään tuohon kybään. No, ehkä se selvisi. Mutta... Pitääks täältä ottaa tuo sermo pois? Mikä? Meukas ukkona. Vai pitääks tännekin pistää saastana? No ei kyllä nyt pidä. Niin kun otan tosta se hito... On tuon sermon pois tosta. Jos se kusee meidän jutut. No ei se nyt kussu. No, ehkä se selvii tosiaan. Se yksi on tullut jostain. Yksi on tullut. Se on varmaan minkä mä oon pistänyt sinne, mutta eipä toi haittaa. Jees. Kokeilas näin. Hups. Jos pistää tonne, eikö tää? Häh, nyt sinne menee. Mitä helpotti? Eihän mulla oo siellä mitään. What? No, ihan sama mulla. Tuot vähän paukut tonne lentää noita. Säplingejä. Tänne näin. Kerääks toi muuten, jos mä heitän tohon noin? Ei kerää. Joo. No eipä siinä mitään. Jätetään tähän näin taas ja jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan, jos toi on lähtenyt toimii toi systeemi kunnolla. No kyllähän se nytkin toimii hyvin. Siellä on jonkun verran puuta. Seuraava askel on siitä sitten tätä toinen putki, mikä vetää noi raakapuut furnaseen, joka tekee siitä sitten tota charcoalia. Tosi ei mitään tarvita charcoalia mihinkään, mutta saa aina siistiä tähän tommosia koneita.
Aha, joo. Täällä on vähän juttuja. Joo! Tosta voi laskea, kuinka paljon on tapettu jengiä. Jos yksi tiputtaa yhden aivon. Tai tsekällä kaksi aivoa. Siellä on vähän zombibraineja. Mui vitsi, tsiikatkaa. Oho. Aika jees. Meillä riittää tota mob essenssiäkin nyt ihan hyvin tossa, niin voin tehdä lisää noita spawnereita. Tehdään lisää niitä. Niihin vaan tarvii niitä jotain ihme juttuja. Nice. Joo, ei mitään. Jätetään tätä tähän ja ihmetään taas ensi kerran lisää. Katsotaan mitä saadaan aikaa siellä niin ja... Semmottiis. Alright, ei mun muuta. Nähdään seuraavaksi jaksossa ja tollain. Alright, moro moro.